Joo. Taustalla soi semmonen kuin Baba Maal. Mä kuulin sen radiosta tänään ja ajattelin googlata. Joku afrikkalainen kaveri. Lepposaa sunnuntain musiikkia. Ei oo mitään oikeuksia tähän kappaleeseen, joten teostolle terveisiä. Nyt mä ajattelin on niin lepposa sunnuntai, että ajattelin tehdä pikkusen tarinan tähän paperille. Mulla on tämmönen tussi ja sitten valkoinen paperi ja ihan en oo miettinyt mitään etukäteen. Tehdä joku hassu tarina tai opettavainen tarina. Okei. Ihan katsotaan mitä kynä tekee. Siellä tuli silmät näköjään, joo. Ja iso nenä. Hymyilevä ilme. Ja tukka päässä, noin. Siinä on aloituskuva. Mihin se sitten johtaa? Mitäs täällä on? Täällä voisi olla vaikka kissa. Tämmönen kissanpentu täällä näin. Ja kissapentu ajattelee täällä, että saispas kalaa ja tää katsoos täällä tää ukkeli, jolla on lennokkaat hiukset. Ja ukkeli sitten siihen, että no minäpä laitan sinulle kalaa täältä. Sillä on kädet tossa. Noin vähän liukkuu tämä tässä näin. Kalan kävi hakemassa sieltä. Ja sitten tässä se ojentaa sitä kalaa tolle kissalle, mutta kissa meneekin pois, koska se oli siinä on viimeinen myyntipäivä mennyt. Laitetaan tohon 11.9. Eli siinä oli torstaina mennyt viimeinen myyntipäivä ja tänään on 14. päivä. Kissahan tietää sen erittäin hyvin ja menee pois. Kissa jää tänne mököttämään ja viettää sitten ilan siellä. Nyt sitten tuli vähän surulliseksi tämä poika tässä. Mutta hänelle jo hän unohti käydä kaupassa tänään. Niin S-Marketiin meni jo 6 kiinni, niin hänen täytyy vaan sit syödä tää kala, vaikka se on parasta ennen jo mennyt. Ja siitä tulee sit vähän ripulia ja semmoista yöksi, mutta kyllähän sen tietää kyllä. Joo. Semmonen tarina oli tänään. Ja mikäs tarinan opetus voisi olla se, että niin, sen saatte keksiä ihan itse, jos tässä joku opetus löytyy. Mä jatkan musiikin kuuntelua ja oikein hyvää illan jatkoa tai mitä ikinä. Moi moi!